Moikka kaikki. Se on Jonekonde ja tänään pelataan Fortnitea. Joo, pelataan tällainen yksi peace-kontrolli. Katsotaan, jos mä voittaisin vaikka. Mä pelaan Nintendo Switchillä ja tästä ei tule mitään hyvää. Jos haluatte pelaa munkaan, niin pistäkää kommentteja. Voin pistää Epikin, jos te haluatte. Sitten lähtee. No mä haluan vaikka tännösen. Tähän hyvä. Toikin haluu. Mä myin mun Fortnite-käyttäjä, mihin oli skinit, niin mä en enää sillä pelaa. Sen nimi oli joku, en mä kerro sitä nyt tässä. Rakennetaan, blokata. Joo, mä oon ihan huono sitten. Okei, tää on kyllä, en tiedä, yrittääkö tää vaihtaa asetuksia tai jotain. Varmaan. Annetaan sen vaihtaa asetuksia. Okei, tää olikin hyvä. Tapoinko mä sen? Hähtä viitti, että mä kuolin, vaikka mä tapoin. En mä tiedä. Ei, mä yritin. Saanko? Yes. Yes. Okei. Tää tekee. Päätän nyt. Ei! Mä en tajunnut. Nää, heti kun se edittää tota. Hiilataan. Yes! Oh, äkkiä piiloon. Ei! Ton mä haluun. Kato kun mä sitten tulee. Okei. Mä ajattelin tehdä jonkun TikTok-käyttäjä, joka liittyy Fortniteen. Niin mä teen sen tänään, niin voitte laittaa sinne kommentteja ja tälleen, koska mä tiedän täällä YouTubessa meillä paljon tilaajia, mutta ei kukaan varmaan katso näitä videoita, mut silti. Noin. Mä en nyt tiedä miksi mä noin teen. Mennään täältä. Joo, no antaa hiilata. Tai no ei kyllä anneta hiilata. Yes! Se tulee tosta. Noin. Okei, mä en oikein tiedä mitä mä yritin. Vitsi, vähän isot senssit. Okei, ja takaisin. Yritetään tehdä päähän. Ei. Onko mä hyvä edittää? Yes! Mitä toi yritti? Oliko? Mä en tiedä miksi mä käytin ton. Olikohan järkeä käyttää tota vielä. Kun tässä voi tulla vielä pahempikin tilanne. No. Haluaisitteko te Joonaksen kai, eli sen YouTube-käyttäjän toisen tyypin kanssa pelata Fortnitea? Mä voin pyytää siltäkin, jos haluu. Se on mua parempi. Oh, toi oli ihan hieno tappo. Joo, mä pelaan tosiaan Nintendo Switchillä, niin tästä ei tule oikein mitään. Mä pyydän joululahjaksi Pleikka Vitosta, niin voisiko Switchit tulla jotain? Ei. Hiilaa tohon.
Oliko... Oh, nyt pitää hiilata. Ei! Haluaisitteko te My Dayta YouTubeen? Mä voin tehdä sellaisen, kun mä pääsen kotiin. Mä oon tosiaan laitoksessa, niin älkää ihmetelkö. Noin, nyt saadaan vähän aikaa hiilata. Ei, mä yritin mennä kyykkyyn, että se ei olisi ampunut mun yli, mutta... Jes, toi oli hieno. Ei, mitä tää tekee? Äläpä syrjit. Mitä mä teen? Jes. No ei sillä ollut oikeasti väliä, kun mä sain tapo. Tähänpäs näin. Tällä mä olen se voittanut aina. Tekeekö se saman? Meillä on samat taktiikat näköjään. Mä en siis tunne tää pelaaja, mä vaan pelaa randomia vastaan. Mä olisin pelannut äsken mun kaverin kanssa, mutta mä unohdin kuvaa video. Okei, kumpi meistä voitti? Okei, GG se voitti. Heippa!